Morjesta. Tervetuloa taas Paritalon kanavalle. Ja nyt ollaan siinä projektin vaiheessa, että pitäisi päättää, että mihinkä rakennetaan. Ja tällä kertaa päädyttiin Laukaaseen. Ja tämä video on itse asiassa tehty yhteistyössä Laukaan kunnan kanssa. Se, että minkä takia päädyttiin Laukaaseen, niin muutamia hyviä syitä siihen on. Ja luvattiin, että saa kertoa myös niin kuin ne risut Laukaasta. Niin kerron ne sitten videon lopussa, mutta hyviä puolia tässä on ensinnäkin se, että täällä on ihan huikea luonto. Niin kuin tässäkin ollaan järven rannalta, järvi on joka puolella. Toinen mun lempparipaikoista on Laukaan satama tietenkin. Täältä löytyy tietenkin satamapalvelut, kahvila. Täältä löytyy myös frisbeegolf-rataa, paadeli. Kaikki mitä tämmöstä sisävesisatamasta voi löytyä. Tässä paadelikenttä. Ota kiinni. Sitten urheilu, täällä on loistavat mahdollisuudet, eli löytyy yleisurheilukenttä, sieltä löytyy jalkapallon tekonurmi, jääkiekkohalli löytyy Peurungasta. Sitten koulut on ihan uudet, tuolla on lukio, ammattikoulu, ala-aste, yläaste. Eli kaikki palvelut, tietenkin vanhusten palvelut löytyy myös läheltä. Sitten pyöräilymahdollisuudet, ihan huikeet, täällä on yksi harvoista ihan niin kuin kilpa-ajoon tarkoitetusta BMX-radoista. Nyt on tulossa myös maastopyöräilylle talvireitit tuonne Peurungan maastoihin. Se on aika harvinaista ja tosi hieno. Jees! Ja kaikki palvelut löytyy läheltä. On kirjasto, terveyskeskus, kaikki marketit. Rautakauppakin löytyy, jos tarvii Raksalle ruuveja. Eli täällä on kaikki mahdollisuudet sekä perheelliselle että singulle, joka lähtee rakentamaan. Ei muuta kuin Laukaaseen. Ai niin, huonot puolet, mitäs niitä oli? Jätetään siihen seuraavaan video. Ei vaiskaan. Ehkä huonoja puolia se, että niin jos semmoista miljoonakaupungin humua, erilaista sykettä, niin siihen Laukaan ei välttämättä ole se paras paikka. Mutta kaikki muut jutut, niin täällä toimii ihan viimeisen päälle. Ja seuraavissa videoissa nähdään myös sitten se, että miten tämä rakennuslupien haku ja muu politiikka toimii täällä Laukaassa, niin ei muuta kuin pysyhän kanavalla ja laita kanavaa seurantaa. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!